Aika lavailan psykologi. Joo, siis mitä mä jo kehuin vähän sitä tuotantoa, että siellä niinku huolehditaan ihmisistä ja kaikilla halutaan hyvä olla ja tälleen. Sitten se on aika siistiä, että siinä on myös niinku oma psykologi, kenen kanssa on, niin siellä niinku, on vähän niinku tiedäkö pakko jutella. Mm. Et moni varmaan olisi silleen, että no jää, mulla on kaikki hyviä, että ei mun tarvi jutella. Mutta sitten on vähän niinku siihen kuuluu se, että esimerkiksi ohjelman jälkeen niin kaikki käy juttelemaan psykologilla. Jengi on ollut silleen 8 viikkoa siellä ilman niinku mitään tietoa ulkomaailmasta. Sitten tulee tänne yhtäkkiä sen sijaan, että sulla onkin se 500 IG seuraaja, niin sulla onkin 15 000 seuraajaa ja sitten jengi tulee niinku tunnistaa sua baareissa mitä liian ja niinku kaikki tommoset, niin kyllä se voi olla monella aika iso juttu. Tai onkin, niinku väkisinkin. Mm. Hyvä, että niistä pidetään niinku huolta, että monella voi varmaan ilman niinku tommoset ammattiapua niin mennä silleen vähän nuppisekaisin tommosen kokemuksen varmasti jälkeen.